Kauppojen liiton Nokian yrityksen puheenjohtaja Leena Åkerberg. Kolmannet lapsiperheen messut on parasta aikaa kovassa käynnissä ja väkeä tuntuu riittävän. Minkälainen fiilis? No, tosi hyvä fiilis. Aina on arvotus, paljonko ihmisiä tulee paikalle. Ja kyllä on ihanaa, että nokialaiset on nämä messut löytäneet. Et yleisöhän tämän messun tekee. No, nämä nyt kolmannet, tullaanko näkemään neljännet ja niin edespäin? Tuleeko tästä jatkuva perinne? No, kyllä näillä näkymin tulee. Ihan selkeästi on tarvetta tälle tapahtumalle. Sen on nämä kolmet messut näyttäneet. No, mitenkä Mannerheimin lastensuojeliiton yhdistyksen toimintaan pääsee mukaan, jos joku katsoja nyt on siitä kiinnostunut? No, esimerkiksi meidän nettisivujen kautta. Meillä on hyvät nettisivut, joiden kautta voi ilmoittautua jäseneksi. Siellä myöskin on jatkuva haku vapaaehtoisille. Sitä kautta vaan rohkeasti mukaan ilmoittautumaan, että olisi halukas jossakin tapahtumassa olemaan mukana. Ja sitä kautta sitten kyllä pääsee ihan mukaan. Messut on yksi tärkeä tapahtuma joka vuosi. Mitä muuta toimintaa Mannerheimin lastensuojeluliiton Nokian yrityksellä on? No, ihan se tärkein toiminta, mitä meillä on, niin on nämä avoimet päiväkodit. Et meillähän on kaksi avointa päiväkotia, Tuutikki ja Täpinä, jotka tavoittaa monta sataa nokialaista perhettä vuoden aikana. Ja se on tietysti se meidän päätoiminta. Mutta sitten järjestetään erilaisia keskustelutilaisuuksia tai luentotilaisuuksia, lasten konsertteja, teatteria. Meillä on myöskin erilaisia kerhoja. Isälapsikerho, isovanhemmille on kerho, taidekerho. Ja nyt tänä syksynä on tarkoitus järjestää kunnallisvaalien tiimoilta tämmöinen vaalipaneeli. Eli vahvasti lasten ja lapsiperheiden asialla, eikö niin? Kyllä. Kiitos siitä. No, morjes. Mikäs teidän nimi on? Ilmari. Entäs sun? Laura. No, te olette nyt poliisiautossa. Onko ihan ensimmäinen kerta? Ei. Ai, sä oot ollut aikaisemmin poliisiautossa. Missä yhteydessä? En mä muista. Jos tarvitsisi valita, että onko se pelottava vai turvallinen, niin kumman valitsisit? Turvallinen. Ihan totta. Kyllähän poliisi nimenomaan valvoo meidän kansalaisten turvallisuutta. Moikka. Mikäs sun nimi on? Saaka. Saaka. Mitä sä välität siinä? Kissaa. Se on aika hieno. Ootko tykännyt olla täällä? Onko tämä ensimmäinen kerta, kun sä käyt täällä? Kyllä mä oon käynyt täällä Muskarissakin. Ai, sä käyt Muskarissa? Mutta en mä enää käy siellä. No, lapsiperhemessuja on kierretty. Miltäs messut vaikuttaa? No, ihan mukavilta vaikuttaa. Ei ole loppuun asti vielä päästy. Onko jotain erityistä, minkä takia olette lähtenyt tänne lapsiperhemessuille? No, ei mitään erityistä, että ihan tultiin kattoon. Mitä täältä löytyy? Paljonko perheessä on lapsia? Kolme. Timo Tanhuanpää, kolmannet lapsiperhemessut ovat parhaassa käynnissä ja tupa on ihan väkeä täynnä. Miltä vaikuttaa messut tänä vuonna? Vaikuttaa oikein hyvältä, että itselle tulee hyvä mieli, että töitä on puurrettu monta kuukautta, mutta tämähän palkitsee aina, kun tulee paljon väkeä ja yleisö tykkää ja on tyytyväistä. Hyvältä tuntuu. Nyt ollaan sillä, että kellonpistarit näyttää varttia vaille yksi ja tapahtuma on alkanut kello 10 ja päättyy kello 14. Te olette tehneet jonkunnäköistä pientä laskentaa. Onko mitään tuntumaa, paljonko tähän mennessä on väkeä jo käynyt? No, mehän on jaettu kaikille sisääntulijoille tuollaiset tarrat, niin tuossa joku aika sitten niitä oli mennyt 1200, että vähän yli 1200 on. Eli voisi hyvinkin näyttää siltä, että viime vuoden 1400, joka sekin oli aivan huikea kävijämäärä, voidaan tavoittaa tai jopa ylittää. Kyllä se siltä näyttää. Tässä on vielä aikaa jäljellä. Näin. Kiva, kiitoksia Mannerheimin lastensuojeluliiton Nokian yhdistykselle, että olette tämmöisen aktiviteetin lapsiperheelle järjestäneet. Kiitos.